Julku, nälkäisen juureni voimin ja vaivoin, hiiltävän hietikon lävitse kaivoin. Laulavan latvani keskellä kolun, kasvatin katteeksi kontion polun. Silloin ne tulivat, kirvein ja sahoin, korttien läiskein ja lentävin rahoin. Juureni, oksani irti ne löivät, rakennus tarpeeksi ruumiini möivät. Pönkien parvessa puutuvin polvin, kannatan tonnea betoniholvin. Meidät on reivattu ristiin ja rastiin, kytketty, kätketty julkujen kastiin. Roistojen sauhuin ja koksien katkuin, yötä on aikamme tauotta jatkuin. Lillinki palkeista päällemme valuu, mahdoton kahleista, näistä on paluu. Paatunut tuska on tuntoni selkein, vainajahan minä lienen jo melkein. Elämän tehtävä ainoa mulla, vie ruti kuivaksi riuuksi tulla. Roistojen ruokana tuhkaksi palaa, hiilenä hormista henkeni valaa. Pilvien parveen ja tuuleen kulkuu, takaisin santaan ja mäntyyn ja julkuun.